taas kaikille! Ja tää on tää 50 tilaajan spesiaali, jota te olette paljon odottanut. Ja älkää ihmetellä, kun mun käsiin. Mä kaaduin ja tämä on lopputulos. Mutta joo, tää on tällainen maisteluvideo, jossa mä arvostelen 0–5. Okei, mulla on tässä siis ihan maan ja taivaan väliltä kaikkien maailman juttuja. Joten aloitetaan. Ensin otetaan tosta vaikka toi hyytelö. Se on niinku joku, mitä siinä lukee? Siinä lukee Lollipop, joku sellainen. Ja se on punaista, eli oi, se menee koska. Joo, me varmaan otetaan siitä se lusikka. Joo, ai että. Oi, aika hyvä. Lämmin. Hiuksia vähän semmoisia kuin aina mitään. Onpa hyvää. Oikein housujen kautta syödä tässä. Joo, ehkä se riitti. Mä annan tällä arvosanaksi joku, oliskohan nyt 2/5, ei mikään mun lemppari. Joo, otetaan sit vaikka se pulla. Se on niinku tossa, no käyvä leipäkin. Ota vaan se leipä siitä. Joo, se on siinä. Joo, vähän tuolla kaulassakin sitä sellainen pikku hyytelövilta menee, mutta ei mitään. Toi on siis jotain reilumpaa ja kauhean hyvää ja joo, bueno. Ja mä laitan siihen arvosanaksi 0/5, vois vähän panostaa noihin leipiin. Ottaa siitä vaikka se vähän limua otetaan. Joo, vähän lisää. En tykkää, 0/5, en tykkää. Sitten, ota siitä vaikka se pulla. Joo, eli nyt meillä on tällaista pullavaa. Tällaista, joo. Varmastikin hyvää, pitää vähän maistaa. Koska täällä meillä on maisteluvideoja. No ja lemmu. Oi, onpa hyvää. En tiedä. Kyllä tavalla 3,8. Ai silloin. Ai, otetaan tuollaista, mitäs toi tuollaista mansikkajogurttia, tuollaista juomaa. Joo. Joo, hyvä. Oi, on hyvä. Suosittelen 5/5. Joo. Joo, sit otetaan vaikka siitä se jogurtti. Se on niinku siinä ihan sun käden alla. Toisin siinä se. Joo. Sitten avataan se. Näyttää hyvältä, onko se vadelma. Vadelmajogurtit on hyviä. Siinä on se sama lusikka siinä sun toisen käden. Ai, otetaan harkalla oikein. Black. Laitetaan. 2/5. En suosittele. Joo, ja nyt otetaan vaikka siitä se suffelpatukka, mikä on ihan mun käden alla, kun laitan siihen. Naama on vähän tällainen, mutta wow, sehän! Oi. Oh, hyvä. Niin tosi. Nikoittaa vaikka se laajuusko siitä. Joo. Joo. Oi. Tää hyvä. No avataan se. Laitetaan siinä vähän sitä kuorta pois. Lusikalla oikein siellä hyytellä lusikalla. Joo. On siinä se kuori. Nami. Oi hyvä se on. Ei mitään. Puhelin soi. Vastataan puhelimeen. Ai puhelin. Vastaa siihen sätkä. Okei.
tässä uudestaan. Noin. Halo? Moi, tässä on Sofia äidin puhelimessa. Nyt se ei kerkeä. Okei, joo, moi moi. Noin, vastattiin puheluunkin siinä ja nyt meille jää vielä tuossa hitto, mitäs tuo on. Se on jotain tuollaista, jotain grillimasteri, jotain kurkkujuttua. Se ei aukea, liukuvat kädet, paitaa pyyhitää. Ai, paitaa pyyhitää. Oi, hei, meidän apupoika, tuut sä vähän avaa tätä. Meillä on niin liukkaat kädet, ettei se aukea. Noin, paitaa vähän pyyhitää ja... Noin, sieltä tulee meidän annos. Jos. Oi, siitä niin. Oi, onpas hyvää. Oi, no niin sinne niin takaisin. Sitten vaahtokarkit on tuolla. Siinä. Tää vaikka halta. Tuoksukas hyvältä. Karkki on hyvältä. No niin, nyt voimme siis siirtyä tähän mehuun, mikä on joku appelsiinikola. Ja tällainen. Näin. Avaan sen ja... Juomme niitä. Hyvä on. Hyvä. Joo, eli tässä oli tää 50 tilaajan spesiaali. Ja kiitos kun katsoitte. Ja niin, nyt mä käyn peseytymässä ja joo, moi moi, pusuja kaikille. Hei hei! Hei hei!